sähkökalastamaan tässä. Ja tarkoituksena on siis niin tällä laitteesta avulla muodostaa virtakenttä tuonne veteen. Ja se muodostuu tämän haavin ja sitten tuon kuparijohon välillä. Eli me aggregaatilla tuotetaan sähköä. Volttimäärät ei ole hirveän isot, mutta mitä tässä ihmiselle tekee vähän ikäväksi, niin tämä frekvenssi ja se taajuus on sama kuin ihmisen sydämellä, että se sen takia on vähän vaarallisempaa. Virtamäärät ei ole tosiaan isoja ja se vaikuttaa kalaan sillä tavalla, että kalalla on kylkiviiva aisti, niin se, mitä isompi kala, niin sen pitempi kylkiviiva aisti ja sen tehokkaammin se niin pökertyy siihen virtakenttään. Meillä on tarkoituksena kahlata nyt tuosta semmoista siksakkia tuohon jokea ylös, sillä tavalla, että Jarmo kulkee aina vähän niin kuin tämän haavin verran alapuolella. Ja minä painan täältä nappia, niin se kytkee sen virran päälle. Ja mä niin kuin lakasen tähän haaviin. Ne kalat yleensä pyörii tämän haavin alla. Ja ne otetaan tuolla haavilla ylös. Ja pannaan tuohon vesisääliöön sitten. Ja suoraan sanottuna, niin kuin monet luulivat, että täällä saadaan aina helkatin isoja kaloja, mutta kun tiedätte kalamiehet, että kun mennään tällä jokirantaa, täällä pulista ja pölistä, niin isommat kalat on nyt suvannossa tai jossakin piilopaikassa. Eli tämä menetelmä soveltuu ja on tarkoitettu lähinnä pienpoikastutkimuksiin. Eli harjuksia, taimenia ja tämmöisten pienpoikastutkimuksiin. Ja totta kai saadaan täällä muutakin pienempää kalaa. Kimppuja, matteita, särkiä, mutuja, mitä nyt näissä yleensä on. Ja nyt tuossa tässä tarkoituksena niin me ei tehdä sillä tavalla tieteellistä tutkimusta, että me ei kalasta niin kuin esimerkiksi Luken porukka kalastaa tämän määräalueen 3 kertaa. Ja sitten lasketaan ne poikastiheydet aina tälle koskiosuudelle. Ja sitten kun me tiedetään tässä joissa esimerkiksi paljonko on koskiosuuksia, niin pystytään hahmottamaan, että paljonko tämä joki pystyisi tuottamaan niitä poikasia. Meillä on tarkoituksena nyt tässä vaan sillä tavalla selvittää kalaston rakennetta. Löytyykö täältä esimerkiksi niitä vanhoja harjuksen istukkaita tai mahdollisesti jopa niiden jälkeläisiä poikasia, mitä on istutettu. Ja oikeastaan siinäpä ne on lyhyesti ja ytimekkäästi sanottuna.